Moro kaikille, se on kirjakauppias täällä. Tänään uhka pelataan. Hui Thank you, Carter. Uhka pelataan. Mitä vittua? Jos jotain tulee, sovaturia. Ei kannata uhka pelataan. Rahat häviää ja rupee vituttaa. Tää video on vaan viihdettä varten, että tässä ei oo mitään kaikkea. Tää on laillista, mä oon 18, mä voin tehdä tätä. Että ei mitään bännejä YouTube tai mitään. Okei. Tässä on joku pieni betti. Joo. Eurolla tosta. Kamo. 30% hittaa. Ei vitussa hittaa. Mitä hel... 0,30. Ei, 0,64. Joo. Noniin, nyt se meni. Kokeillaan. Mene! Noin sieltä! Back to back, maybe. Kato, ei vitulla päähän. Pistetään bette. Open box. Pistetään Flight or Flight, Black Ops. 1%. Voi hittaa. Come on, jotain iso. Redline. Vittu, että maksaisi. Redline, come on. Älä. Noniin. Ihan hyvä alku. Yhteensä. Come on, 1 Black Ops. Vittu, mä en muista sen nimeä, mutta otetaan. Ja kaikki lapset ja rakkaat, kaikki kekkäsiä kattoo, älkää uhkapelakko. Ei oo hyväksi. Kusetta vaan teidän rahat, vittu. Mennään vähän rulettiin. 1 vihreä ja kana. Noniin, come on. Jos tulee vihreä, joudutte tykkää videosta. Avataan keissejä. Jotain. No 1%, come on. 170, come on. 170 mun lampakkoa, come on. Ei se meni ohi. Ei se voi tulla, jos se menee ohi. Ollaan vittun kuopas. Jos pelaatte Clash GG:tä, käykää avaa mun keissejä. Jengi dikkaa näistä vitusta, kattokaa näitä. Mä näyttän vaikka Lucky 5% USP, 30 senttiä, avaat sen saat femma. Ilmanen. Ilmasin 5 €, mitä tuut ikin saamaan. Näin. Ilmasin 5 €, mitä tuut ikin saamaan. Mikä kutsuu? Budget balleri. Tää kun osu. 10%. Okei. Avataan. 10%. Kamo. Osu. Ei vitus. Ei vittu. Yksi flight. Vaina vai. 1%. Kamo. Voi osua. Et sä jää yhden päähän. Et sä tee mulle tolla. Otetaan joku 7 euro betti. 10%. Come on. Ai jumala. Ei vittu, mä en saas noitakaan. Älä jaksa. No niin, come on, anna se sieltä. Anna se sieltä, come on. Please. Älä jaksa! Älä vittu jaksa, et sä teet niihin Ei jumalauta, aalin tosta, come on. Hittaa sinä. Noni. Noin. Vittu. En mä ymmärrä tollasta paskaa, vittu. Mitä helvettiä. Ei oo mitään järkeä. Nyt 1% knife. Ei vitus, 1 vaan. Noni, come on. Hittaa, please. 170. Älä jaksa. Noni, aalin upgraderi, vittu. Tosta noin. Ei voi hittaa. Voiko? Kyllä se voi hittaa. Mitä helvettiä. Tää oikeesti, jos tää maksaa, niin se maksaa kultaa. Kato, kun näillä otetaan ne paskat tiketit vittu. Ja sit otetaan se vittu hyvä sieltä. Paitsi et sä saat tällaisen. Ei saata. Noniin. Come on, anna se AK. Ei se anna sitä. No 6 €, otetaan. Käytännössä ollaan profitilla. No melkein. 20 senttiä jopa. 1. Noniin, come on. Anna se hyvä. Niinku ton nimessä sano, gambling is bad. Ei kannata. Vittu tää sivu saisi imee mun vitun kull. Nyt mennään isolle kivekselle. Ne ei ole kauhean isot kivekset, mutta 8% aalin, 20% kamo. Kiitos kun katsoit videon. Ei mulla tässä sen enempää. Menkää tilavun Twitchiin, linkki löytyy deskistä. Jos haluatte lisää tällaisia videoita, pistäkää kommenttiin, mä voin tehdä jatkos näitä. Ja tää video oli vaan, tiedätkö, huvitusta varten.
iloa, huvitusta, kaikkea hauskanpitoa. Et ei, älkää ottako musta mallia, te vaan kusette teidän rahat. Ja joo, palataan seuraavassa videossa.